oli tässä edellisessä Ave Mariassa kanssa, niin musisoi Maria Ilmoniemi. Ja täältä huilusta löytyy Emilia Kauppinen. Sellossa Pia Makkonen. Ja viulussa Iiris Pyrhönen. Ja sitten rummulla. Täällä on tätä rytmistä vastaa Harri Alakojola. Ja kitarassa Peter Emberi. Ja sitten bassossa täällä perillä on hienon bändini johtajana toimiva Ako Kiiski. Ja seuraava kappale tulee tuolta aivan toiselta puolelta maapalloa, Australiasta saakka. Ja tämä